Mike Koi, Gillian Gerby, numero 8, Lari Halonen, Susan Halonen. No niin. Ja sitten etusuora valmiina. Ja näin lähdetään painamaan todella raivokkaasti. Haloset painuu keulaan. Porilaisilla on nimittäin vauhtia. Pannaan porilaisten marssi soimaan. Kyllä. Ja altaassa Porloiskis. Nyt tässä mennään. Ollaan altaassa tällä hetkellä. Haloset vetää sillä erittäin hyvin, mutta ei ole Koit kyllä eikä Köyvit. Mike Gillian tulee siinä perässä. Ja melkein ohi tässä altaassa. Uinti sujuu tanskalaiselta erittäin hyvin. Siellä on uimahallia varmaan vähän enemmän kuin meillä täällä Suomessa, mutta ei tunnu siltä. Lari ja Susa menee nyt 2-3 metrin etumatkalla ja me tullaan kohta sitten takaisin ja kohti. Pikkusen on varovaisuus, ehkä tässä on sellainen löysään paikka ennen kuin tullaan sitten tuolle loppusuoralle ja nyt ollaan siellä Ollin kohdalla menossa. Kyllä, peräkkäin painellaan niinku pienen talon porsaat. Vähän niinku Tiiasen kivitti, että aika varovasti ja matalaa tuo askelus, mutta ehdottomasti energiatehokkuus on huipussaan. Jalkoja ei kannata nostella tarpeettomasti, tuhlata energiaa siihen, vaan viedään sitä eukkoa tasaisesti ja varmasti kohti maalia ja tällä tavalla se homma taittuu. Ja näin loppusuoralla vielä kiritään. Käsien käyttö on aivan nerokasta suorastaan ja siinä ei kantapää paljon vippaseen. Mutta katsotaan, että tulee ohi kohta. Mike ja Gillian tulossa. Ei ihan, kyllä siinä on semmonen peli, että kyllä Lari ja Susan ottaa tästä nyt erävoito itsellensä ja tuo rytmi on erittäin hyvä, tasainen, jämäkkä ja viimeinen huuto vielä, armoton huuto ja siellä tuttiin maali. Kansa huutaako sieltä vielä, Mike ja Gillian tulossa maaliin. Siellä Gillian antaa vielä tuollaiset pienet niin kuin riski on varmasti nimensä